Oletko musiikin suurkuluttaja? Nautit musiikista, podcasteista ja kenties jopa työstä? Ei hätää, nauti vain ja hartaasti, kunnes huomaat kuulokkeiden pehmusteiden olevan kuluneet. Pelko pois! Internetin ihmeellisestä maailmasta saa mitä roina vaan. Tilaa sinäkin pehmusteet tarvikkeina. Löydä muovilasta. Irrota vanhat pehmusteet. Ensin lastalla korvatyynyt, sitten ihan sormilla keskipehmusteet. Noin. Aseta uusi pehmuste vanhan tilalle. Korvatyynyä kannattaa painella pitkin reunaa. Just tolla tavalla. Sinä teit sen. Eron vanhaan huomaa heti. Ennen ja jälkeen. Ennen ja jälkeen. Nyt voit taas nauttia musiikista. Onneksi olkoon.